Mä kiitän Lykke Pro Gameriksestä. Tänään olisi tarkoitus mennä etsimään aarteita Minecraft Let's Play-sarjassa. Ja mä oon jo siis löytänyt tästä heti. Elikkä niin. Okei, tässä on chesti, mitä täällä on. Mä peotan tämän ennen kuin kuolen. Mikä toi? Onks toi treasure map, yes? Okei. Okay. Ei, miks mä en mene ylös? Niin. Kuolen kun mä. Okei, okay, huh. Huh, ei, miks mä menen alas? Noniin, mistä mä kuolin? No, I'm a ground zombie. Okei. Tässä mä siis etsin uudestaan sinne takas, koska siellä on vielä toinen chesti, minkä mä näin. Niin. Teki mieli siirryttää pari puuta palaa. En tiedä miksi. Ne on kyllä sammunut jo. Kun täällä sataa, niin... Mikä tää on? Joku kivitalo. Mä pistetään torchi tuohon. Mikä tää on zombi? Onks tää joku... Mikä tää nimi vois olla? Joku trap house? En tiedä. En tiedä yhtään näistä. Kommentoikaa alas, jos te tiedätte. Niin. Okei, no niin, mennään tänne sisälle. Ei vitsi, mulla ei ollut pikäksi mukana. Ei vitsi. Niin, mutta No, rikotaan täällä kuitenkin tälleen vaan. Tää on pelkästään cobblestoneista tehty. Onks täällä joku zombipaikka? En ole yhtään varma. Okei. Tämähän on outo paikka. Mennään vielä alas. Okei, tää on pakosti olla joku trap-haus. Voi, miksi mä voitan? Räjähtääks tänne jotain? Okei. Täällä on tommonen tripwire hook. Kato tossa. Jep. Se on siinä. Okei, rikotaan nyt tästä. Tänne ei vielä. Mennään vielä kerran. Tai no, joo mennään, ei mennäkään, rikotaan. Tai no, mentäisikö? Katsotaan, ei mulla mitään blokkia, mitä pistää siihen eteen. No. Mitäs mä sitten? No, rikotaan tää nyt. No, sit siitä. Rikotaan. Rikotaan tästä. Vennä tosiaan itseasiassa. Diamond Day. Yes, Diamond Day. Let's go. Diamond Day. Otetaan nää bambuutkin. Näin. Tuolla on jotain. Joku pistin ja toinen pistin, en tiedä mitä toi tekee. Se voi olla, että se teki jonkun salaisen oven. Tää pääsi sitä chestin huoneeseen tuolla ylällä. Mä luulenkin, että se oli semmonen. Joo, kyllä se oli semmonen, että pois päässyt tuolla chestin huoneessa. Joo. Joo, olisi varmaan ollut semmonen juuri. No, löydettiin se kuitenkin. Niin. En tiedä, no. No, tästä noin. Sitten otetaan toinen syösti. Miksi mä menen tähän? Ah, tuossa on toinen trappi. No, otetaan nää kullat. Tästä näin. Ah,
Eilen huolissaari oli noin. Okei, okay, tässä oli yhtään vielä tätä paikkaa. Ja oli kyllä ihan outo paikka noin. No niin, oli todella outo paikka. Voin sanoa kyllä suoraan. Kommentoikaa muuten salaisesta tietyn, mikä paikka toi oli. Niin. Mennään tosta. Etsimään. Miksi mä en ottanut tota? Siis, kun tää on nyt timelapsi, niin... Mulla oli vielä bamboo, että mä olisin päässyt takaisin. Miksi? No, mä voin mennä joku muu päivä. Tänään mä tein. Tekee minun joku itkeä. Okei, ei nyt oikeesti. Niin, mutta etsitään nyt tästä näin. Sitten on täällä. Okei, mä löysin sen. No niin, se mennään sisälle. Mitä mä teen? Ei vitsi kuolema. Syö. Miks mä menen alas? Mun pitäis syödä nyt. No niin, kyllä mä kuulin taas. No, tästä taas päinpapsi. Mä etsin. No niin, ja taas taimapsi. Kun mä etsin paikkaa. No. Ja nyt on tuolla millainen. Katsotaan, onko se pandavirtus. Ei näkynyt. No niin, sit mennään. Joo, se löytyy hän. Ja nyt. Tai no ei nyt ihan vielä, mutta niin. Eikä tehtytään tästä näin. Ja missä on siinä? Antaa sit ylös. Noin. Sitten sinne sisälle. Ja täällä on chesti. Jonka mä otan. No, pelkii kouli. No. Ei se varmaan haittaa. Ja viitti. No. Kyllä se käy. Ei kai mä kuolen taas. Okei, eli tässä mä leikkasin vähän pois, koska tullaan. Ja nyt me mennään suoraan etsimään sitä aarretta. Ja mulla on tää kartta tässä näin. Ollaan puolessa välissä sen matkaa. Seuraava saari, joka tulee näkyville, jos on siinä. Siellä tämä on. Tämä aarre. Noin. Okei, tässä mä olin tyhmä. Mä katsoin karttaa väärin. Ja meni ihan liian syvälle. Että tässä meni ihan liikaa aikaa. Mä menin johonkin 12 metriä asti. Mä menin ihan liian syvälle. Ja kun mä olin katsoin ihan väärin karttaa. Takas ylös sitten mennä. Noin. Ja mä katsoin taas väärin ja lähdin tästä. Oh my god, kuinka tyhmä mä olin. Mutta jos mä en mennä niin syvälle kuitenkaan. Noin. Itse mä oon tyhmä. Joo, noin.
Sitten katsotaan. Siinä on. Sitten vaan suoraan alaspäin. Nyt jos täytyy tästä, niin mä aloitan. Ja se siinä. Diamondi. Onko? Juu. Diamondi. Goldi ja Heart of Sea. Kyllä. Noin. Sitten vetää kullat tässä näin. Sitten me ollaan valmiita. Noin. Eiköhän tää video ollut tässä näin. Kiitos, kun katsoitte. Jatkaa mun kanavaa, jos olette uusia. Laikatko mun videoita, ja se on sitten muu.